No se oli aika itse asiassa semmoista avointa foodista, että kummallakin oli paljon paikkoja. Yökättiin ajoittain tosi makeasti. Sitten taas ehkä vähän pitää miettiä ehkä vähän enemmän tasapainoa ja peli ei niinku sinkoisi päästä päähän niin paljon, että saadaan vähän semmoista kontrollia enemmän. Mutta otetaan hyvät asiat mukaan. Päästiin tosi hyvin paikoille siinä pelissä, että olisi voinut iskeä montakin maalia. Käytiin Pohjois-Makedonian ottelun läpi aika nopeasti jälkeen, sitten alettiin keskittyä Norja-matsiin. Yleensähän nämä menee tälle pari välipäivää, niin sinänsä ihan normaali kansainvälinen ikkuna, että ei siinä ikinä oikein aikaa liikaa valmistautu seuraavaan, mutta on katseet käännetty jo hyvissä ajoin tähän. Norja on tosi kurjallinen joukkue, hyviä poikia, että tulee hyvä matsi, muutama stara mukana joukkueessa ja tulee haastava ottelu. Pitää vähän miettiä aamupala ja lounaankaan, että miten, kuinka aikaisin herää aamupalalle, että ehtii tankata sitten lounaankin naamaa. Kylmä on tosi kylmä, mutta me ollaan Suomesta, niin se on ihan normaali meille ja sama se on niille, niin eiköhän jalka kulje kylmässäkin. Norja on tasoltaan hyvä joukkue, että ei siinä lohkossa montaa kovempaa joukkuetta ole. Hyvä saada tällaisia kovia pelejä, sitten valmiina niihin peleihin ja varsinkin niin vieras, että pitää pystyä ottaa 3 pistettä sieltä. Kunto on hyvä, joo, oli pikku vammaa, mutta kaikki ok huomiseen ja pitkä kausi ollut, mutta tosi latautunut huomiseen ja innolla kohti Norja-peliä.